Reidar Särestyniemi luonnehti maalaamistaan. Jokaisessa työssäni etsin runoa, totta näennäisen alta. Reidar oli maalauksissaan paljas, mutta vielä paljaampi hän oli runoissaan. Hän kirjoitti päiväkirjamuotoisia runoja, joissa hän kuvaili arkielämää, iloja, suruja, rakkautta, kaipuuta, erotiikkaa. Hän aikoi julkaista runonsa, mutta ne tuhoutui ateljeekodin tulipalossa uuden vuoden yönä 1977. Kun ruotsalainen kirjailija Hans Lidman 60-luvulla vieraili Reidarin luona, Reidar esitteli hänelle isoa raudoitettua puista arkkua, jossa oli riippulukko. Hän sanoi: "Arkku sisältää tärkeän osan elämästäni, osan, jota varjelen enkä näytä kenellekään. Arkun sisällössä olen riisuttu, minulla ei ole edes ihoa suojanani." Hans Lidman arvasi heti, että kyse oli runoista. Reidar kertoi, että hän oli kirjoittanut paljon runoja, 2 runokokoelman verran. Ja hän aikoi näyttää niitä Lidmanille, mutta ei löytänytkään arkun avainta. Mutta kun Lidman oli lähdössä Särestöstä, niin Reidar lausui hänelle: "Pilvet pälvet, haihtuvat vaihtuvat, ja kun sinä saavut, sarviini puhkeaa lehti." Reidar paitsi kirjoitti itse runoja, hän myös luki paljon runoutta. Ja hänen kiinnostuksensa runoihin tunnettiin, koska häntä pyydettiin kirjoittamaan tai valitsemaan omia runosuosikkeja runoantologioihin. Maarit Tyrkön toimittamassa antologiassa Sitä runoa en unohda 1977 vuodelta. Siihen Reidar valitsi Henry Bromsin suomentaman Muhammed Semseddin Hafizin runon, joka alkaa: "Tule, sillä toivomme on virrassa keinuva talo. Anna viiniä, sillä elämä on perustettu tuulien kulkuteille." Salme Sauren toimittamaan antologiaan Runoni rakkaudesta vuodelta 1981 Reidar valitsi Eino Leinon Tuurin. Hän perusteli: "Vielä rakkaampi kuin nämä pienet kiinalaiset runot on minulle kuitenkin Eino Leinon Tuurin ukko. Se ei ole rakkausruno sanan tavanomaisessa merkityksessä. Minullepa henkilökohtaisesti se on. Tunnen runon henkilöä kohtaan selittämätöntä sympatiaa. On paljon ihmisiä, jotka puhuvat samaa kieltä kuin hän. Heitä kaikkia minä rakastan. Heissä, niin kuin minussa itsessänikin, on sama kaipuu. Kaikki me kuulemme joskus tiuvut järven jäältä. Minä varsinkin täällä korvessa, jossa ikuisuus ja katoavaisuus ovat likit toisiaan." Reidarin ystäväpiiriin lukeutui monia kirjailijoita ja runoilijoita, joista yksi oli Brita Polttila, johon hän tutustui jo opiskellessaan Helsingissä Suomen taideakatemiassa 40- ja 50-lukujen vaihteessa. Polttilasta tuli hänen elinikäinen ystävänsä. He keskustelivat kirjoista ja Reidar saattoikin kirjoittaa hänelle ja kysyä, että onko ilmestynyt hyviä kirjoja, lähetä minulle lista. Polttila lähetti käännöksiä esimerkiksi Federico Garcia Lorcan runoista. Reidar kirjoitti tammikuussa 1967 runoilijakirjailija Yrjö Kaijärvelle: "Rakas Yrjö, olen pohjoinen poika, aivan Lapista. Olen kaikki sinun runot ja proosat lukenut piisivalkeitten ääressä ja elänyt ne. Saanen kirjoittaa sinulle nyt." Rakkaussuhde Yrjö Kaijärveen siivitti Reidarin maalaustaidetta ja runollista ilmaisua eteenpäin. Taide, pohjoinen mielenmaisema ja talven pelko
yhdisti puolestaan Reidaria ja pellolaista kirjailija Timo K. Mukkaa. Heistä tuli läheisiä ystäviä ja Maarit Tyrkön haastattelussa Reidar kuvaili pohjoisen ihmisen pelkoa, kun kesä loppuu. Olen pelännyt talven tuloa ja puhunut siitä. Jos sitä tunnetta ei tiedä, niin ei sitä osaa selittää. Timo Mukan kirjassa Koiran kuolema, siinä se sanotaan. Me puhuimme paljon siitä. Timo tunsi samalla tavalla. Sitä hirvitti kanssa kauheasti. Mukka ja Reidar saattoi käydä pitkiä ja perusteellisia keskusteluja sanoista ja niiden merkityksestä, murreeroista. Erässä lehtihaastattelussa hän kertoi heidän välisistä puhelinkeskusteluista. Täällä on Timo, no hei, no minne lähethän? No vaikka helvettiin, ja niin me lähimmä, muistelee Reidar. Ja kertoi, miten heidän oli Timon kanssa käytävä murreraja läpi. Kun Timo sanoi koiju ja mie sanoin koivu, mie krassasin niitä pellolaisia. Kun Rauni Molberg suunnitteli tekevänsä elokuvan mukaan kirjasta Maa on syntinen laulu, piettiin elokuvan suunnittelupalaveri Särestössä. Ja samalla suunniteltiin myös Eeli Aallon Reidarista kertovaa elokuvaa. Eeli Aalto muisteli, kuinka Reidar ja Mukka kävi romaanin murresanoja läpi varmistaakseen, että ne tuli varmasti oikeassa muodossa. Mukka kuoli ennen kuin Molbergin elokuva valmistui ja Reidar tarkasti murreasun Mukan puolesta. Reidaria kosketti Timo K. Mukan vahva ilmaisu ja hän koki varmaan sen kuten oman maalaamisensa, kun hän etsi runoa, totta näennäisen alta. Vuonna 1966 Reidar kertoi toimittaja Saara Finnille Mukan uudesta runojulkaisusta Punaista. Näissä sen uusissa runoissa on taas elämäntunto puhtaimmillaan, niin selkeän yksinkertaista ja vahvaa tekstiä, todellista.